Noniin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Tää videoaiheena on, että mä haluan kertoa teille yhden jutun. No, mä kerron pienen jutun, että mä olen nyt peruuttanut mun kävelyaikataulu. Eli mun piti mennä 18-19 aikoihin kävelylle. No, olenko mä toteuttanut sinä? No, Aluksi se hyvin lähti, mutta loppujen lopuksi mä päätin, että mä menen niinku silloin, nyt mä olen päättänyt, että mä menen silloin tällöin kävelylle ja siihen aikaan, just siihen aikaan, kun mä itse haluan. Eli minä en pidä aikataulusta kiinni, niin mä päätin, että joo, näin on. Joo, eli mulla ei ole enää tiettyä aikataulua kävelylle tai kävelylenkille, että minä menen silloin tällä, kun mä itse haluan. Ja Joo. Eli tämmöistä asiaa oli kerrottava teille, että ette ihmettele, että miksi mä olen tähän aikaan kävelyllä. Ja joo. Näin on. Joo. Tännystä asiaa. Eli mä olen nyt päättänyt, että menen silloin, kun mä itse haluan mennä lenkille. Eli ei ole mitään tiettyä aikataulua. Menen vaan silloin, kun mua huvittaa, että joo. Näin on. Piti kertoa tää asia, että joo. Näin on. Mutta joo, se on sitten moro. Jonttu Loks toivottaa hyvää kesää kaikille. Tilatkaa kanava, niin saat ne hienoja kesävideoita. Kannattaa tilata.